niin, nyt on tämän reissun ensimmäinen etappi ja me ollaan täällä Vuosaaren sataman tämmöisellä parkkipaikalla yötä nyt tultiin, että huomenna lähtee laiva ja siinä on Turo ja vettä tulee ulkona. Toivottavasti se ei muutu nyt lumeeksi yöaikana ja Topi on täällä omassa paikassansa siellä niin ja pojat on matkustanut tosi hyvin. Siellä nyt jo Turo tulee nuskiin. Tosi hyvin pojat matkustanut, että harmi vaan kun nyt tuli niin huono ilma, että vettä. Matti meni laittamaan nyt tuonne tuo etupeitoon testahaan, että pääseekö täällä aamulla vessaan, mutta ihan märkä ovi on ja jos näette siinä, niin äsken kävi vähän kahtoa, että ollaanko kuinka vaaterissa ja täällä näin vähän valoja. Eikä me tässä nyt sitten yksi yö voida sitten oleskella. Mitä Turo tietää? Onko reissussa kivaa? Joo, mä voisin vähän maistaa. Ei mitään. Olemme Vuosaaressa ja sataa. Puskaparkissa. No, Matti ja Terhi matkustaa. Tuolla naapurit. Täällä on Helsingissä hieman hurja keli ja kohta ollaan lähdössä terminaali tsekkiin, niin vielä viimeiset visut, että no niin, täältä. Turo tän. No niin. Toivottavasti ei laivassa kauheasti keikuta, se voi tulla aika huono olo. On kyllä niin surkia ilma, että en sanoisi. Ei sinne! Hei! Tänne! Tänne! Täältä! Hieman oli levoton yö. Tuo pyöräpressu löi autoon ja Turo tuli välillä nukkumaan keskelle ja taas meni pois ja taas keskelle ja taas meni pois. Mutta toivottavasti tuolla Baltiassa sitten olisi vähän sen kauniimpi ilma, ettei olisi ihan näin surki. No niin. Sieltä vielä. Niin, nyt päästiin jo Tsekistä tänne menemään. Joo, ei laivaakaan näköjään ole tullut vielä. Tää nyt olisikaan mitenkään kauhean aallot on tässä niin kuin näin. Saa nähdä mitä tuolla on tuolla. Sitten kun mennään merelle.
On kyllä tuo sun töyhty kyllä. Matti kuvaa sua. Hylmö. Meidän kärsimättömyys. Pitäis mennä jotain, tapahtua jotain. Laivan odottaminen on aivan kamalaa. Niin. Päivän video siitä, kun Turo imisee. Joo, puhuu no. Joo. Tänne päin. Turo. Niin. Täällä ollaan jo kello 7. Aamu vissalla koirien. Nyt tukuttiin jo paljon paremmin kuin viime päivänä. Siihen asti, että Turo päätti joskus 5 oikeuteen tulla. Sain kysyä, kun mä olin sen blokannut pois, ettei se päässyt sinne. Eihän se auttanutkaan. Helppo viedä, että saa jatkaa vielä vähän tuolla. Nyt täällä on hiihtoliiviä tuolla näkyy laivasta, mutta täällä näin. Turo täältä, Topi. No niin, nyt tätä kiinnissä. Niin, No, sieltä. Uusi kamera ei lataa sitten ollenkaan virtaa. Siinä on enää 36% jäljellä. Täällä joku vetää. Täällä joku vetää niitä. Tästä ei mitään. Suurensiko se? No suurensi haettiin. No. Mutta ei mitään. Katsotaan mikä tämä päivä tuo. Toivottavasti nyt ei ihan niin kuin näkään alku tässä reissussa ollut, ettei tulisi samanlaista sählinkiä. Katsotaan, lähdetäänkö hakemaan sitä lämpimämpää. Nyt se kohta vetää, ei vetänyt. Mutta ei mitään. No niin, täällä ollaan poikien kanssa. Pernyyn ohi justiin mentiin ja Riikaan päin menossa. Ja tässä on ruokapaussi ja pojilla pissatauko. Mutta kun on hajuja niin ettei
tietä mihin nenäänsä laittaisi. Niin. Mihinkähän tää polku vie? Rauhallista maantietä ajettu nyt. Eikö täällä ranta? Ei Turo sinne! Ei! Tänne! Mikä risukasa heti. Täällä on vähän lämpimämpi. +1 oli nyt asteet autossa, kun katoi. Tietöitä siinä tuossakin oli mutta onneksi ei ollut mitään ruuhkaa, että olisi mitään jonoja. No niin, nyt sä oot kiinni. No niin. Meneekö tää rantaa? Mennään kattoon tänne. Joo, nyt Turolla remmi perseelle. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Joo. Hankala kuvata samalla ja kattooko koirat. Noniin. Joo. Siellä. Mitä täältä löytyy? Noniin. Joo, kyllä täältä meriä löytyy. Eikö tää talo? Mikä täällä? Talo hieno. On siellä vettäkin. Jos mä oon oikein. No. Joo. On siellä vettäkin. Joku tie siinä menee. Tuolla kaukana. Turo odottaa. Mä tiedän näettekö te tonne poitteen läpi. Siellä on. No niin. Nyt on päivän ajelut ajettu ja täällä on Juratseeni campingissa ollaan ja hiekkaranta on kyllä mitä mahtavin, kunhan olisi vaan kesä. 3 astetta lämmintä. Täällä meillä ei ole paikat jo laitettu ja Turo päässyt ulos ja isä yrittää harjata kaapoa ja kahvia saa nyt ruvetaan tekemään. Tai äiti keittää kahvia. No niin, nyt se on sitten irti. Koko koira. Turo. Joo, Poti ei tule autosta ollenkaan pois vielä. Se tykkää, että sitten kun on kesää, niin hän tulee tuolta omasta pesästään pois. Mä en tiedä, näettekö tässä, kun se on tuolla pöydän alla. No nyt rupeaa vähän näkyy. Siellä on Topi.
Tää on tosiaan avaavat vasta toukokuussa ja nyt kun ei vielä ole varsinainen, niin hinta oli vaan 10 €. Saatiin sähkö ja vessahan päästään, niin se riittää meille. Mutta on kyllä hieno tää vesi täällä. Mitä tää nyt rupesi yhtäkkiä, meni ihan pimiiksi. No niin. Tämmönen. Otanpa tuolta toiselta puolelta. Kaapo täällä näin, niin Terhillä on tommonen kamera. Tuolla tosiaan, tuolla mäen päällä on sitten vessa. Tässä näköjään sitten on baari kesällä ja täällä näitä pitsejä sitten on näköjään tehdään lisää, että asuvat tässä samassa pihassa.